Eiks ne David, ei kun tuolta Lenniltä Lel. Veikö Lenniltä Lel? Vei. Nyt on nokka välissä. Hirveä. Ei se kovaa ole. Oi, juokse Davi, juokse. Äkkiä karkuolla, jää siihen. Vaihto puolta. Se on kyllä... Ja tää katoo tätä. Toi kuoppa on kyllä kiva, siinä on jotenkin kiva mylleri tässä. Nyt se vähän niinku sekasi. Pasmat jäi sekaisin. Meni kemppu. Mene hakee. Mene. Yllätyshyökkäys, niskan takaa. Pitää kokeilla minkälaisen. Tää on kyllä vähän huono tää mun kännykkä. Työkännykällä tulee parempia kuvia. Mitään kuvia on. Pattitilanteessa. Kumpi liikkuu ensin? Nyt pois kuule lennität niin kauheellista. Mä aina liikahtaa noin. Otetaan lennistä. Kai mä oon vaan sun video. Ei tässä kauhean. Kyllä se emppu vahvempi on, kyllä se oikein saa vietyä minne. Tää varmaan liikaa. Davi, älä luovuta. Mitä haistoit sieltä? Mitä haistoit? Näytäpäs. Mikä siellä on? Jotain paskaa, en tiedä. Ranskan perunoita. Käs pois sieltä. Pois. Enkäs pois. Ranskan peruna jämät löytyi tuolta. Ei ne niin sukkeja. Äkki. Ne kaikki tuon 3 kuvaa. Äläpäs Davi mennessä. Eiku emppu. Äläpäs mene. Pojat. Eihän teitä saa niin just. Rempulla on huomenna synttärit. Voititko nyt Davi? Vähän helpolla lähti se voitto. Rempulla on huomenna synttärit. Päästäpäs irti. Voi Kiitos. huono kuva tuli. Ei tässä Lenni sullekin välillä. Ei ole ihan tylsää sullakaan. Oh, olipa surkea hetki. Lenni! Vähän jää käsikin. Tänne! Ai kun on niin nätisti kaukalikas. Vitsi, nyt on kyllä huonoja heittoja, Lenni. Sori, etsi. Siellähän se löytyy. Tule. Mitä? Me varastaa se. Mene. Tule. Mene. Se emppu katos. Vielä se takana. Ihan mahdottomasti tuota mitään kuvia. Lenni pakenee paikalta. Mä en saa kun peräpäästä niin. En saa kun peräpäästä. On hieno mies ja sinä toinen hieno. Tänne. Davi säikyttää. En saa ikinä sitä pois.
Se niin. Aaah. Tää käy niin hitaalla kuule tää mun kamera. Se on vähän... Kuvan, eiks tää yks? Vähäks tuli liikahtama.